No niin, moi kaikki. Moi. Täällä Moi. kuvataan vähän videoa. Joo. Niin. Mitä vittu? Ai niin, et oo kirkoiltu. Minne me mennään? Vaikkapa Minecraft Mineplex. Oikeastiko? No ehkäpä joo. Minä menen. Mä en Joo, itse siis mä en oo paljon pelannut tätä. Joo, pyörii. Mun kone on hyvä. Se on 16 fps. Tän ei pitäis lakaa yhtään. Kun mulla on maailman paras tietokone. Mitäs me mennään? Äiti kasas sen mulle romuautotallin osista. No niin, missä sä oot? Mä en oo varma minne me mennään. Täällä Loppumenu. Oota hetki kun mä etsin. Mennään jonnekin missä on vähän ihmisiä. 49. Mennäänkö? Ei pääse. Voi Mennään. 30. Ei pääse. 37. 16. Oi, sinne siis. Minne? 37. 16. Niin. Mä oon nyt 37. Näis mä oon täällä. Mutta... Missä sä oot? Ei, nyt ja minne sä pätkii. menet? Mä oon sun takana, nyt mennään. Missä sä lagaa vähän? Parties, invite flower. Mihin mä input text? Party join Alexi. Venä, hei, nyt mä tiedän mitä mä teen. Party Ale. Kato. Mä painan tosta. Mä invasin sun puoli tuntia. No joo, mä ajoin sen sun. No niin, me mennään snakkeen. Sinne siis. Tykkäätkö sinäkin matopelistä? Matopelit ovat kivoja. Kosmetiikkamenu. Alkaako tämä pian? Minä en ole itse asiassa aivan varma. Koska minulla on jäätävä kusihätä. Mikä vittu tämä on? Tämä on sokeri. Kato, mitä menee. Mitä sinä teet? Saatana. Puole peiliä, tänne. Otan hetki. 4 Pysy revolveria. pysy siinä. Minun ota. Pysyn sun. Mä menin sitten YouTube-kanavalle. Hei, mä kans. To claim YouTube price. Yes. Tänne se juttu. Ai, mä kävin täällä. Saaks mä idea? Saaks näyttää? Lepakoita saatana. Oi voi! Jaa. 10 ancestrestia. Onks ne hyviä? En mä oo varma. Minun pelini nyt Mitä tässä tehdään muuta? Mä vittu tiedä. Mulla ei mennä hajuuka. Meidän pitää syödä näköjään. Mitä? Pitääks meidän törmätä toiseen? Joku törmäs muhun. Oho, mä törmäsin. Silloin kun joku törmää sun, niin sä niinku syöt sen. Vähän niinku Niin, mä täysin. Koska mä meinaan se taas osuin itteen. Spektaaks sä mua? Kato kuin pitkä muna. Vittu! Osuit mun se päähän. Tosiaan, lähettäkää rahaa kun tuolla syö. 3. Mitä vittu? Mun Minecraftin pitäis pyöriä 2000 fps. Allu, älä lataa! Allu, Ei vaan. Kuka tämä pitkämunainen matoherra on? Minulla ei ole aavistustakaan. Pitäisikö nuo limat tuolla poistaa? No niin, minäkin ajattelisin sitä. Kuka sinulta kielsi elämisen? En ole varmaisuus. Kuka keksi rakkauden? Mitä juuri tapahtui? Tuolla oli joku random tyyppi seisoo. Mitä vittu? Joku voi. Kato, mä voitin. Voittaa. Voitin vaan. Hero Buggy Buggy 2. Nimi on Hero Buggy.
Eikä ole, älä yhtään yritä juksuisuus. Älä kiusaa pienempiäsi saatanan homo. Enpäs kerro, Jeesus. Minä osaan nopeuttaa. Pum. Pum. Oho, mikä tää spinni on? Mä testaan sitä. Oho, mikä se oli? Mirko, Let's go. mä sain 10 ancient chestiä ehkä. Mitä mä avaan? 26 Treasure Shardia. Aivun ihanaa. Ihanaa. Ja antakaa mun... Löysin chesti. Onks tää hyvä chesti? Löytä. Se on tyhjä. Täällä on toinen chesti. Ei tosta chestejä. Eikä ole. Älä Mirko, huijaa. uskallatko tulla kanssani huomenna juhlimaan neitsyt? No, otetaan se. Otetaan selvä päivä. Ei nyt oikeasti ryypätään ihan vitusti. Hei, mäkin haluun. On visitus. Mä en sitä vittu. Pam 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 pam. Click the vote. Joo. Pam pam pam. Kosmotumismes mene. Space Jacket. Kato mä oon 10 kuullut. ancient chests. Klikkaan siitä. Noin. You took off space. Ei pari mä ottanut. Mä voitan kaikki. Voi vittu nyt lakaa. Kato. Tää on mun taktiikka. Mä hävisin. Mä tapoin 2 heti alus. Mä hävisin. Mitä? Oi shit. Mä puun sisässä. Mä kans. Voi vittu. Onks sulla Paskapeli. Seuraava. Nokia on ihan Retunto. tyhjä täällä. Ihan vei. Ai vittu kyllä oikeesti. Ei tulla. No niin. Mä menen katsomaan, että onko mulla jotain Open Treasure juttuja. Miten mä pääsen kotiin? No siinä sulla oikein se kompas. Mikä se on se? Hotbar. No niin se. Mä menen onko se mun laatikossa. Se ei toimi. Mistä sä sait? En mä tiedä sais. Retro jumata vittu. Tai päästä mun kotiin. Ei toimi Mirko. Ai nää. Siis sulla on se hotbaris vittu semmoinen. No niin, mutta kun mä käytän sitä, se ei toimi. Jotain enemmän. Ei. Ihan huono se. Niin se on. No me kotiin saatana. Joo. Vittu, kun diskon. No restart. Mirko, minulla on vaikeuksia ymmärtää, mikä sinulla on hätänä. Muuttomerkki restart. Pettejä, mulla on pettejä. Missä täällä pystyy aukoisen laatikko? No tuo oikealla, siinä jutun takana. Oikealla jutun takana. Missä sä oot ees? Mikä loppuisyys? Hei, vittu. Mihin se Sitä loppui? sun face. Reverse 10 ancient chest. Click here to claim. Vittu tää No mitä helsees? Mäkin haluan. Mitäs Mäkin mä haluan tykkään hilseitä. täältä? Ja sitten, Os. get reward. Ai siinä lukee. Ai mä oon käynyt siinä joo. Saiks mä nyt? Tää peli on kusetusta. Kato. Saiks mä? On koodari. IP already voted to die. Nyt mä menen Torsen ajattelen, meillä ei tule mitään. Tepe Facebook. Kautta. Wow. Pystyks mä? Start Torpo voiser. Mä sain 10 laatikkoa. Laatikkoisuus. Mistä mä aukasen ne? Hei missä saa? Mikä loppu? Mä en tiedä. No kun mennään vaikkapa 2. 2. Sinne siis. En mä Mistä mä pääse saan liian. ancient chestit? Oi vittu, en mä sit. Tahdon avata laatikoita. Mistä Siellä saan loo laatikot? hubissa. Hubissa. Aika hubi. Pissa. Tuu kakkoseen. No ei vittu me. Tuut nyt. Mennään 24.
Ei, 31, 31. Velkome koska mä- tutorial 5 tonnia kemei. Mä teen sen. Mitä Mistä? Mistä sä Tää oli joku tutoriaali. Jonka mä teen, mä saan 5 No, tonnia. ime tutorial. This is very quick. It will only take 30 seconds. Se mua ei vittu kiinnosta. No This take only 10 tuntia. Aha, 10. No, mäkin haluan. Party tutorial. Oi juno. Money. Mirko, löysin pissi. This is pig standing on a log. Here you can play all classic game modes. In Super Smash Bros. Mobs, you become a monster. Kick player sur current party. Party kick. Teekö sä tätä tutoriaalia? Nice. Ja joku vittu competitive level. Skill based games. Vittu Minecraft and skill. Foundrare P2 tonninen Fire Elemental. Anna mulle 5 tonnia. No joo. Hei Aleksi. Eiks tää vieläkään loppunut? No niin nyt. 5 tonnia tienattu. Anna mulle rahaa. Haista paskaa. Mä en saanut mitään. Mistä mä voin avata mun chest? Mä haluan nyt vittu avata mun chest. Vois mennä mainin pelaa vähän sees. Minä nyt pelaan Minecraftia. Jup. How to open chest? Mistä vitusta Mirko? Siinä lobbys! Ai täällä. No niin. Ancient. Choose for a chest to open. Choose fyra chest to open. Ere you can play or plastic game or in Superman. Kiitos. Kaikki oli keltaisia. Keltainen on kiva, musta väri. Hyvä kun näkis ton, missä lukee toi Champions. Kun tossa on toi vitsi Wither Skeleton tie. Niin saatanasti pitää avata taas näitä. You can join a game in a place. Kaksi eri tietä. Ei mitään tuu. 16 flash hookia, batblastereita ja jotain enderpearleja. No siis pelkästään 30 sekuntia. Tässä on mennyt joku 2 minuuttia. Easy, kysymysmerkki. Mistä vittu mä en kuunnella. Anna minulle minun 5000 gemiä. Tänne ennen. Nyt. Heti. Nyt. Heti. Tänne. Nyt. Heti. Nyt. Heti. Nyt. Aivan paskoja chestejä, mä en saa näistä mitään. Nyt kai kun on jossain vitsin polttereasuureja. 52. Aha, P90 Tasimal. No vittu jee. Aha, että se on kun Mä sain pelaria siinä. 52 flash hookia.
Vielä 5 chestia. Jag måste vara en rädd katta på lue. Anna mulle mun 5000 kemiä oikeesti, please. Tää oli nyt aikamoinen skämmi. No en saanut, kauhea skämmi. Sä oot ehkä tehnyt siihen. Voi olla. Kyllä mä silti haluun. No kyllä mä en tonne Tää. Mä oon saanut vaan lehmälemmikkejä ja paskaa niskaa. Tietysti kun katon tonne ylös, niin siellä on tää Mindplexin tää logo. Mikä? Logo, kun katsoo ihan ylöspäin. Ui. Aikamoinen jekko. Detoneina peliin. Sen takia en meinannut nähdä sitä. Aika jekko. Eikö se ole hyvä? Hei. Tosi. Paitsi et pesi Olisi jotain hyvääkin. Kato, täällä on 2 titaania. Eikö titania on harvinainen ja sen voi saada chestissä? Mitä paskaa? Mikä vitsi Warlords? Se on toi ihan surkea. Vois mennä vähän... Näin. Ultra Hardcore Champions. Hyi. Tää on joku robotti. Mä oon täällä logon päällä. Nice. Miss. Nice. Meillä on launcher. The Walls vois mennä vähän vetämään. Mennäänkö? Mä menin tänne vitsi hypikseli vetäessä. No, mennään nyt joo. Mennäänkö? Näin pikseli. Joo, mennään. Näin pikseli. Laitan mun lemmikin käyttöön. Vartuu reaalta. Mitäs muuta kaikkea tosi hauskaa mä sain? Yksi Win-efekti, joka ei modifieri. Siis se on Mineplex, missä se nyt panemaan. Joo, mä tiedän. Mä tuun nyt pois. Missä on hyppiksen? Hei Mirko, milloin me uploadataan tää video YouTubeen? Mä eikä heti vuosien päästä. Mitä kollaptetit ja... No chicken video. What? No way. On. Seriously? Oikeesti. Löynisikö sä? No tän. Hypiksen. Parit. Niin hypiksen. Parit. Onko se ilman partu? Joo. Lord invented Alexi to the party. They have... Laita mulle myös suittia. Mikähän nopeammin. Mikä rankki sä? Mä oon 19. Näkyy tossa vitsi levelin. Aha, 2. No mä menin sit 1. Älä vielä kun mä laitan... Meni jo. Voi vittu. En nyt oikeesti. Saatana. Hetkellä menee ihan. Nee. Joko sai oinesta. No niin, vihdoin. Löynisikö mä oikeesti? No joo. Mä oon alkanut itkeä. Vittu itkenyt. Niinpä. Älä klikaa mistään, koska me ollaan sit samassa. Klikkaa siksi. You are now on the ready. Juu, sama juttu. Missä sinä oot? Redis. Nice. Set goes. Aika ruma mappi. Pakko myöntää. No hyi vittu. Vuok. Tää Juiks. Minecraft. Nää graffat saa vaan näyttää sen omalta. Mieti toi. Joo, oikeassa. Pelialkaisuus ehkä juuri.
23, ai. Loveland, voi Jeesus, pitäisikö vaikka edetä? Sitä mapin nimiinkin, Loveland, oikeesti ei Jeesus. Sitä vähän eikä. Joo, ei kyllä kuulosta yhtään. Homolla, siinä nyt vasta kuulostaakin. Nyt pitää lähteä jo. Puhelinkin. Mennään. Tuntuu, että vedessä on chestejä. Joo, hyvä, että... No sinne siis. Ei siellä oo. No ei tänne talon sisään nyt löytyy vaikka moro. Korampi, ei löytynyt. En löytänyt. Ei tää ole mitään. Vettä. Kura vettä. Ei, nyt mä löysin ehkä. Ei, tää oli joku skämmi. Tää oli skämmi, nonni, mut skämmettiin taas. Ai vittu, mä otin jo damage. Nonni, hienoa. Tipuin 3 blokin korkealta, mä otin damage. Ja mä sain Flower botin ja sit mä sain tämmösen Dannedillion. Niin. Mitä meidän pitää tehdä? Miksi mä kaivoksessa, kun mulla ei oo puutakaan? Jos täältä kaivoksessa löytyy puuta, mä ilon. Niinpä. Siellä kaivoksessa on muistaakseni mora. Nice. Mikä? Mä teen karambit varmaan. Se Mitä? hyvä. Vau. Tää chesti on täynnä... Ootas, mitä tää on? Brown wool, white wool ja sit brown stained clay. 3 timanttimiekkaa, 2 vahingossa heti roskiin. Hei, älä no niin paremmin. Joo. Missä pääsit sinne? Mä yritän etsiä sitä paikkaa. Eikö mä voin hakkaa puuta jo, ei mitään. Hakka puuta, mä tuun ettiin sut jossain vaiheessa, sisko. Sister. Tarviin 3 puuta ja sit mä teen... Otan kiveä ja teen... Mä oon jumissa. En näe mitään. Miten se kirvestä ei kun hakkutettiin, kun niin näin? Kyllä sun pitäis tietää miten kompassi tehdään. Niin mäkin mietin, mutta en mä osan. Oliko hei vitun? Ei vaan, siis se millä mä kuvasin, niin se antoi vaan kuvata sen verran, mitä siihen videolle tullut. Mä olin voi vittu, kun mä olin sitten tehnyt sen kompassi, se oli kyllä kauhea. Ja sitten se vielä uploadis. Niin kun mä kusasin sen editorin. Se oli scam. No oli scammi. Sä sait paljon heittiä. Se oli aika rakastavista. Mä oon kohta mä oon ylhäällä kohta. Mä en toikka sitä kiveä, kun No ei oo mitään millä hakata. No mulla on sulle... Jeesus. Vaikka... Täällä... Tätä mikä tää on täällä. Ylös. Tossa on puuta. Mä tuon näillä ylös. Mä hakkaan tän talon paskaksi. Jäs mennään. Ehkä nää puupaskaksi, koska se aika passa puu. Ai mä olisin koaliisen ampua. Yes. Mä katsoin sitä nyt sitten. Ja kultaakin löytyy. Ei vitsi, tää on kyllä kultakaivos. Missä sä oot? Mammaan alla. Missä sä menit? Tuu takas ylös. No ota hetki, kun mä hakkaan tätä koalia, kun me tarvitaan sitä tuon puuta, niin mä tuun kohta sinne. Sä näet, kun oot puuta joku on hakannut puuta, niin se taidaa olla minä. En oo. Näin. Näin. Ota. Mä en näe sulta. Oho, vahingossa toisen ländeli joku mahdotonta. Paljon meillä on aika? 10 minuuttia. Missä se joku oli lailla? Rip. Rip. Onko se tuolla? Mä löysin sut! Miika!
Oi, Allahi. Ilko Charles. Hei, ota. Vein sun kiven. Huijono. Me hakkaa vähän kiveä. Kiitos. Kiveä, joo, just kiveä, just sitä. Tästä mä menen. Älä tuu tänne vielä. Mä hakkaan stackin tää puut. No ei meistä tarvita niin paljon. Mitä hemmettiä? Mulla on 64 puuta. No nyt mennään alas. Nyt kannu. Mä otan sulla. Mulla on furunas. Loppuu. Otan sua. Saatana kyrvän syydä homma. Missä se täällä on kaivos? Mä löysin Pitää, et kohta mä tipun laava. 2. Mitä? Punaisia on eniten ja me ollaan siinä. Ja sinisiä voi olla yksi ne, koska muut kuoli laava. Tehdään tänne meidän beissi ja ollaan täällä koko loppupeli. Vois, mä oon täällä ihan vitu alhaa. Mä oon bedrockissa. Joo, nyt mä oon bedrockissa. Tää. Ei täällä löydy mitään. Missä vitun välissä sinne meni? Jos se on. Mä hyppään sinne. Missä sä oot? Siis voisin tehdä näin. Mikä se on? Voi vittu. Mä katsoin, että sä laitit laavaa. Ai, torchi, mitä etkää? No, mene. Tak. Teillä Meidän ei sit ollut laittaa. fucking blokkia. No voi Jeesus. No itse asiassa mä en ois halunnutkaan sinne, mä menen tonne ylös. Mistä sinne päästä tästä? Vittu. Sepä. Tänne saatana. Se on mua kiinni elävänä, ehkä. Vittu sä menit. Hukkasissa. Minne sä menit? Ai sä oot siellä. Se on joku vitsin kolu. Mä menen hakee ton raudat. Hii, Allah akbar! Meni hakee ton raudat, tämä on cheat. Saikkonen. Joo. Meni 3 hakee. rautaa. Mä kävin hakee 3 rautaa. Ota sen näistä, kun mä... Oi! Ei saaks nyt saa. Mien tän raudan kun tää akkasta. Kyllä mäkin. Ois kattanut Rauski Minecraft-video. Joo. Se oli aika hyvä. Varsinkin sillä loppu. Järkevä. Jep. Hyvin viisaita sanoja. Kyllä sanoisinko. Älä sano. Tää vitun kulta. Tää video uploadimiseen menee aika kauan. Miks täällä on näin vitusti rautaa? Varmaan 20 yhdessä kohtaa.
Tai niinku... Ei vittu. Let's go, mä tuun sinne. Tätä ei oo enää. Ei kerrota silleen, että me ollaan tää. Toi pölli meidän raudat. Oikeesti tuli meidän kaikki raudat, mitä mä keräsin. Anna pöllin Se sille. on 49. No niin, laita tän. Hommaten lisää. Joku yhden Kato, kun vitusta täällä on vieläkin rautaa. Tää on sitten sarpinta. Oikees pölli vaan meidän raudat, jotka mä pöllin siltä oikeesti. Mitä järkeä? Anna vähän kiveä, jos sulla. Häh? On kiveä, jos sulla. Kiveä. Kiveä. Mä tein furnaisen lisää. Nokkaa meille vähän hiiltä. Eiköhän noin 5 riitä. 420. Oi. Onks tänään viikonloppu? Ei vittu. No älä. Lataan koko yö Minecraftiin. Vähintään. 3. Heitä rauta. Ei mulla. Ei. Sulla olisi. Jaa, pari tipulit, mutta... Kuka sillä kestää? Tossa on vähän hiiltä. Ja villa. Illaa. Minun lempiisä. Kato lisää rautaa, ei me tarvita edes näin paljon. Ei niin. Varmaankaan. Voidaan myydä nää mustaskaupassa. Jatku. No mennään pelaan Blackjackia. Tätä mä pelaan Blackjackia. Ne hommat Blackjack kylillä. ihan vitu helppoa. Se on helppo ja kiva. Oikeesti. Ei ku, niin. Onko sä kattonut se jonkun elokuvan, missä toi... Mikä se pahis oli esim. Fast and Furious 7, se vitu hyvä näyttelijä. Semmonen... Mikä sen nimi on niinku siinä? Mä muistan, mä katon äkkiä. Mä oon kuvattu 32 minuuttia ja mä oon kuvannut. Wikipedia. Nois. Vapaa sienot aina. Armor. Mikä se on? Fast and Furious 7. Brock. Se tyyppi, joka murskaa sen vai se tyyppi, joka on siinä pahis? Pääpahis. Niin. Niin se tyyppi. Siis se on toi... Vitu. En tiedä, mut mä kyllä ymmärrän kuva. Kun mä haluan katsoa kuka se on. Se on Jason Statham. Jason. Mun mielestä. Joo, on se. Kato Invis. Mä vaan keräsin vähän meidän kamaa. Mä Niin, keräsin rautaa. Hei, me tarvitaan Iron pikkiä. Heitä mulle! Niin se me katsoin jotain leffaa siitä. Mitä mä olin edes sanomassa? Ja siinä se pelasi Blackjackia ja voitti ihan vitusti. Mutta sitten se hävisi ne kaikki, kun se meni aaliin. Eikö se oo sitä, jos menee jonnekin paikkaan uhka pelaamaan, niin ne niinku laittaa kortin jonnekin ja kysyy, että pidätkö sä Siis vai... on 2 eri semmoista. No pokerissa tietysti on sitä Blackjackia ja sitten on sitä yhtään. Mä muista sen nimessä on tässä. Niin. Joo, siinä niinku annetaan kaikille niinku 1 kortti. Sitten kaikille 1 laitetaan pöytään. Ja sitten laitetaan taas kaikille 1 kortti ja sitten ne katsoo, että jos on niinku 21 tai 22, mä en muista kumpi. 22 kaikille boostaa. Tai se niinku se jää. Niin 21 on. Jos sä oot alussa niinku yhteensä. Jokainen saa 2 korttia. Ja sit niinku sä voit niinku esim J ja K ja sit nää Guut ja ne on niinku numerot kans. Niin. Jos sä saat 21 yhteensä alussa, niin se on Blackjack.
Joo, no sä voitat automaattisesti. Ja sit niinku, jos sulla on vaikka yhteensä 9, niin sä voit nostaa yhden kortin. Jos siitä tulee vaikka silleen, että sulle tulee 14 yhteensä. Ja sit sä haluat nostaa vielä yhden kortin, niin sitten jos sulle tulee vaikka 22, niin saat boostattu. Eli niinku sulla on liikaa kortteja, tai siis niinku numeroa. Ymmärrän, mutta mä löysin uuden luolan. Nice man. Ymmärsin. Sitä on vaan vaikea selittää, se pitää vaan... Kyllä mä ymmärsin vähän. Mitä me tarvitaan vielä? Auto. Meillä on 90 rautaa vielä. Tästä liikaa. Me tarvitaan ruokaa, just sitä. Ei meillä ole nälkää. Niin. En nähtänyt yhtään nälkää. No ei niin pian kun vittu... Hetkonen. Pystyykö meidän... Mennään tappaan ne. Joo, mennään tappaan. Hei, ota hetki, me tarvitaan... Otetaan Povi. blokkeja. Hei, otetaan... Me tarvitaan sulla povi. blokkeja pari. Niin tarvitaankin. Ota blokkeja tosta. Ota tosta vielä. No jos loppu kesken. Nämä siisti mun invi. Mulla on saman verran. Mä kans. Tuo torchi käteen nyt mennään. Oho, koaliin, mulle ei. Koali käteen ja menoks vittu. Nyt mennään, mulla on torcheja 9. Kato yks vaan kuollut tai tapettu. Että niitä on varmaan kuollut Oh 2. no. Minä haken niitten baseista chestejä. Yellow team eliminated. Yeah. Oikeesti nää kuolee kaikki. Niitä on yhteensä 5, jossa meitä punaisia 5 minuuttia. No mennään tappaan ne. Niitä on 0 elossa. Hei, nyt menee ruoka. Mitä hemmetti? Hei, toki kiva. Ei mulla on. Kato, mulle uudet armot. Nice. Mä enchanttaa mun miakka. Näistä paska. Kone. Smite 1. Oi vittu, toi ampuu mua poville. Mistä se sai povi? Mennään hakkaan se. Mä enchanttaa. Tuu munkaan Sharpness hakkaan. 1. Nice. Tuu munkaan hakkaan se. No mä... Mä ehtinyt enchanttaa mun... Nyt mä kuolen. Mulla ei ruokaa, mä kuolen sinnäkin. Ketrak. LOL! Tää ei osunut mun kertaakaan. Mitä? Kuka? Aha, no mä kuolin. Mä otin kaikki armot pois, että mä pystyin enchanttaan. Mulla jäi 1 HP, sit mä kuolin. Ei helvetti, joku ampuu. Vittu, toi oli paskaa. Vittu, kuoli heti. Hyvä, jos on 1 HP. Nice. Siis prosentti HP. Spektaksel. Selkää, ei kun se on. Joo. Mä ois pitänyt hakea ruokaa vielä. Heititkö sun mieka äsken? Ei täällä on joo. Taisi heittää. Mitä mulla ei invis? Vitusti 7 nuolta. Vitu. Miten sulla on 100 HP? Eikö sulla mene ruokaa oikeesti? Ei. Koodi. 58%. Niin jo. Mä menen tälle piiloon. Se sua seuraa. Se Jota sua lakoo. seuraa! Niin hauskaa ollut. Vitu oli päässyt. Oi väärin. Ei toi nyt niin hauskaa. Ei toi nyt niin hauskaa ollut. No ei niin vittu. Mitä helvettiä? Oota, miten me mennään? Mä nauran niin paljon. Ei mennä Minecraft. Mennään siis. Me sai mysteeriboksi. Mä menen Sourceen. Mennään sinne. Sourceen. Joo. Mä aika mun mysteeriboksi. Mitä mä saan? Epic Plumper Switch Chest Plate. Nice. Katsotaan pyörittääks mun kone CSS. Bind. Sitten niinku vaikkapa F6. Toista. Toggle konsole. Ai, sitten toggles.
Ihanaa. Suosikit. CSS-pupla. Ei täällä oo ketään. Aurinko. Onks täällä enää aurinkoja? Ei täällä ole aurinkoja enää. Ei, se on kas suljettu. Minne mennään? Jouluvalo, missä? ei. Onks Jouluvalo myy. jouluvalo? Ei se oo ketään. No mennään sinne katsomaan. Ei mennä. Mä menen katsomaan ketä siellä. Mennään koorsina. Mennään nyt jonnekin 1v1. Mennään semmoiselle B-opseluun. Joo. Me niinku, mä voin etsiä, kun et sä kun taas. No että paska. Oli heti. Et voi enää uudelleen sun joo paskapeli. Setkin katkaisi yhteys. Ja se on se V-hop ja sit niinku päivitä. Sit kartta. Niinku D-dust kartta. Takaisin se tulee, eiku mitä sä sanoit? Se sua seuraa. Etkö mennä saada aitsin siitä oikeesti? Sua seuraa. Et niin hauskaa oikeesti ollut. Olipas. Oli joo, älä uija. Se sua seuraa. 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 Etkä vaan rupes nauraa hulluna. Se sua seuraa. Mä menin jonnekin servuun, mä en tiedä ketä täällä on, mikä tää. Kantti siitä vaan mutiin. Se on mitään järkeä. Oota hetki päivitä kaikki. Se ei oo enää hyviä servuja. No joo. Missä harmaa karot aina on vittu? Monster. Kill. Ne jouluvaloa ei aimii vaan. Jouluvalo. Jouluvalo. Päättyy valon joulu. Ai Aimi, mä menin sinne vahingossa. En oikeesti vahingossa, mä vaan menin sinne. Mä menin saunaan. Voi harmi. Ois tällä ei pysty edes peoppaan. Mikä vitsi tää mäppi on? Vau. Wow. Onks sä aimis? Joo, tää oli vähän outo tää kohta. Mä tuun sinne. No niin, teroi. No niin. Dinosaur huutomerkki. Dinosaur vastaan. No, Vaihtuu mäppi, mistä tää on. toivottavasti tää on paskamappi. Niuit. Full part. Ei, tää ei oo hyvä mäppi. Voi pit. Vaihtu. Niin, B. Digle. Okei. Mä nyt. Mä tapaan sut. Niin. Oli 2 opet itseasiassa. Digle! Miten mä en osu oikeesti? Onks tää peli riittää? Joo, ei ollut pää. Luulit! Ois ollut väärältä puolelta. No, mulla tästä. Mulla ei Se oo. on näin. Headphones. Ok. Ei! Siis miten niin ei osu pää? Mä näin pää. Ja taas Aimi oli päässä. Sä oot vaan tyhmä. Aika hyvin. Look at this. Flikki osui vielä. Oi, osit päähän.
Vitsi. Nyt on nopea. 2 kertaa sua päähän ammu. No niin. Miten niin ei osu päähän? Joo. Osuin päähän ihan varmasti. Ja taas. Ja nyt mä aimasin sua rinta! Joo, oota hetki. Asetukset. Monin peli. Tää peli on niin rikki. Mä näin sun peli. Onks panossa? Takana. Ei, ne äänet. Miten niin en päästä? Takana. Lähelläkään päällä. Lukee mun takana. Minkä ollu? Lukee sun eessä. Ka. Tuko ois osun. Mä en nyt ota Aika lukispray. Mä otan päivän. Se on kiväärit. Se on Magnum. AK. I told you I'm better than you, motherfucker. Saa pippelipyssy. Niin. Pippelipyssy! Kotka on hyvä sillä. Tää on liian vaikea peli oikeesti. Ei kukaan saa tappua ikinä. Mä en voi ottaa AK. Miksi et? Niin. Mä voin